Niin, hyvää huomenta vaan ja hyvää heinäkuun viimeistä sunnuntai-aamua. Joo, se olisi viimeinen, viimeinen sunnuntai sitten tässä käsillä ja samalla täällä viimeinen päivä. Ja tässä sitten olisi enää viikko vielä. Kun alkaisi taas hommat pyöriin ja arkinen aherus ja lomat ohi ja tällaista näin, että kyllä on tyytyväinen, olen tyytyväinen. Joo. Tällaista, kyllä se tästä, että jaa, sitten täytyy toivoa, että netti toimii tuossa eilen illalla, se pätki, oli 2G:tä, ei mennyt netti toimia. En tiedä mikä siinä oli pitkään, siinä oli sillä, että ei vilkuttaa vihreätä valoa, vaan mokkula. Ei ole pitkään aikaan pätkinyt, no että yleensä se on toiminut täällä kuin junan vessa, ei mitään vikaa, mutta eilen se pätki niin pirusti illalla, että en tiedä mikä siinä sitten oli, joo, mennään tästä sitten katsomaan. Tohonkin tulee terassi. Tohon asti. Ja sit se jatkuu tänne. No se jatkuu tähän asti. Ja tänne. Heti. Täältä tullaan, niin voi terassi. Täältä voi sitten kävellä tätä pitkin. Tähän. Ja tonne asti tuonne toiselle puolelle. Tänne. Ja sitten tästä voi kävellä tuonne toiselle puolellekin oikein kunnolla. Terassi tulee tänne asti. Niin kuin tuohon, missä pressukin näkyy tossa. Niin tulee tosi pitkä terassi kyllä. Joo, ja se aurinko vaan sieltä heräilee ja paistaa. Ja mä just laitoin kahvit tuleen ja joo. Eli nyt saadaan maistaa viimeiset, niin kuin viimeiset mokkamasterikahvit. Kuittelee mokkamasterin, katsotaan minkälaiset kahvit tulee sillä 20 kahvin keittimällä. Jos sillä tulee hyvät, niin sillä tulee hyvät, mutta jos ei, niin ei voi mitään. Semmoista se on. Ei saada kunnon kahvia, kun ei ole mokkamasteria. Joo. Ei siitä sen enempää, niin tästä. Joo, tässä terassista vielä tässä tulee tämmönen. Ja joo, tällaista. Joo, mä lähden tästä kattoon, että miten netti toimii ja heräileen tästä ja tällaista. Katsotaan taas vielä. Vielä tähän loppuun. Katsotaan tähän loppuun vielä. Nää on tullut tällä näköiseksi nää. Pinaatti on tullut tai tää on tullut jo tän näköiseksi, kyllä ne hyvin on tullut sieltä. Joo. Jep. Katketaan. Tästä ja joo ja sitten piti vielä sanoa, että tälle puolelle tulee kans jossain vaiheessa terassi, mutta sitten tulee pikkuterassi, kun terassi päättyy tähän, kun se ei jatku tästä enää, kun se piti jatkua tästä tonne asti. Terassi, mutta me otettiin sillä, että se ei jatku tosta tolpasta
tuosta tolpasta. Eikä jatku tästä, vaan se päättyy tähän. Ja sitten, joo, tehtiin tämmönen ratkaisu. Tässä ja. Tällästä, ja sitten me haluttiin noi kivetkin tähän taakse, tälläin, että täällä on kivet tähän. Joo. Eli nyt me lähdetään kahvin juontiin ja toivoon, että netti toimii. Näihin kuviin, näihin tunneen, aamun tunnelmiin täältä.